Vielä käppi 350. Osta halvaa, et saa mitään ilmaiseksi. Paska. Selfie keppi, vittu. Vittu oikeasti. Jos mä mietin siitäkin, että jos mä olisin aina silloin, kun mä oon ollut täällä ulkona ryyppäämässä. Jos mulla olisi aina ollut selfie keppi jossain vitun, tiedätkö, taskussa sillä kuvaamassa mua, niin vittu olis kyllä ollut jännää selittää kaikki vittu kameralle. Sitten kattoo myöhemmin sitä paskaa. Mun kyllä on sellaista, mut tiedätkö, mitä mä oisin tehnyt, olisiko mun on pakko olla, tiedätkö, parempi. Mun on pakko olla parempi vlogaaja, mun on pakko tehdä, tiedätkö, parempia pätkiä leffoja. Ihan pakko. Pakkasta selfie, keppi, tripodi, salama, järkkäri, uusi kone, videoeditointiohjelma, lisenssejä jonnekin free musickiin ja free vittu ääniefekteihin ja paskaa klippi, sisältö, mesto, juttuja, huoroamista. Mä käytän 5 tuntia päivästä aikaa siihen, että mä tsekkaan muita videoita ja otan mallia millä siinä tekee. Sitten mä menen himoon vittu yksin nysvään jonkun saatana hitaan koneen kanssa, josta ei saa vittu mitään tehtyä. Mulla olisi kuvankäsittelyohjelmia, siellä en saisi tehty vittu mitään saatana kanava introa tai yhtään mitään. Niin kuin tääkin jää nyt taas tähän. Että tää on just jännää niinkö. Tosi juttu jee. Kävellä täällä kaupungin, kuvata itteensä ja puhua paskaa muista ja vittu siitä, miten kukaan ei osaa tehdä mitään oikein ja vittu. Mä kuitenkin teen samoa juttuja kuin kaikki muut, mutta mä vaan niin yksinkertaisesti saatanan paljon parempi kaikessa. Sillä ei. Kato, tollaista tää onkin. Sit kun tää on tekee tai tän aloittaa, niin sit yhtäkkiä tulee, että ei tää olekaan mitään muuta kuin tätä. Tää on vittu ajan tuhlausta. Ja sit alkaa tekee virheitä. Alkaa tulee niitä virheitä niin saakelisti koko ajan, kun ei pysty koko ajan tekee uutta. Siis sehän tää idea just on. Sä pystyt koko ajan näyttää itsestäsi uusia puolia maailmalle. Sit kun sinä olet vaan niitä samoja juttuja koko ajan, otat mallia muista ja että joo, tänään tee vittu vessalaukun sisältöä ja vittu huomenna tee saatana matkalaukku hävis ja ne vittu sit mä pidänkin ovelasti päivän taukoa. Ja kuvaan mun vittu maideen, saatana editoi yli huomenna ja tiedät, että tällaista vittu paskaa. Tää vittu järkeä siinä. Mä en toi miten jotkut vittu oikeesti pystyy menestyä taas. Ja siis niin. Mut siis niin, sit mun olisi ruveta kuvaamaan aihevideoita. Miten paljon mä tiedän jostain asiasta, voin kertoa teille, jee. Tai sit kavereitten kaa Serenassa tai vittu mikä vittu lie. Saatana Dudsonin aktiviteettipuisto, tiedätkö? Tornion Dudsonin aktiviteetti. Luuli vittu sekin vittu oli aluksi niin vittu hyvä, mutta sit tuli toi ja sit jostain syystä ne vaan jakso jatkaa sitä samaa paskaa niin kauan, että nyt niillä on vittu jossain Seinäjoella ja Torniossa kohta joku aktiviteettiparkki. Sitten ne on tehnyt leffoja jonkun niin ja sit ne on tehnyt kaikki ihmeessä sarjoja. Dudsonin tuli taloa ja Landspeedin jätkien kaa. Ketä ne oli? Bam Margaret sanonut. Mutta ei kai siinä mitään. Kyllä se ryyppääminenkin on just sillä, että sit kun sitä tekee tarpeeksi kauan, niin vittu sit siinä ei opittu yhtään mitään järkeä. Sitten se on vaan vittu, mä oon vaan kännis koko ajan. En mä tiedä, onko se, kyllä se voi ollakin siistimpää kuin vaan
tiedätkö, kaivaa korvaa jossain kaupungin talolla. Luulen, että mä oon kova vlogaaja tai jotain. Tai saada tästä jotkut kiksit. Sillä, että mä uskallan kuvata, kun muut ihmiset kattoo. Mä oon tuffis. Mä oon kovis. Nyt mä kuvaan, kun mä käyn kotiin. Vittu, mulla on maha kipeä jostain syystä. Taas kuitenkin vittu. Mä oon niin saatana hyvin sen keittiön pessy, niin ei vittu. Jääkaapin alta ja jääkaapin sisältä ja vittu päältä ja takaa ja vittu sivusta ja... No sivusta pessy. Tiedätkö, tällaista on tää paska vittu ihmiselämä. Vittu ihan tällaista. Tää on vittu pessimistinen vittu elämä on sen ja vittu negatiivinen ja vittu mä kielän kaiken ja vittu maailman perseästi ja vittu vittu tiedätkö, mikä se on kiel... Ei toi. Mä oon ihminen, joka tiedätkö, odottaa autoa, koska vittu ei viitti kävellä saatana auton allekaan. Ja sit jollain on vielä niin saatana hieno mersu, et alkaa vituttaa. Sit se ajaa yksin tossa saatana sillä ja on tällaisessa vitun pikkukylässä vittu. Maailmasta kieltäytyy ja vittu sanjassi. Okei, mennään takas johonkaan. En mä mistään muusta osaakaan puhua. Toi ihan paskaa vittu toi kaikki vlogikulttuuri vittu. Ei kannata missään vittu nimessä. Eikä vaan edes liitty siihen mitenkään tai vittu olla missään tekemisissä sen kanssa. Siitä ei oo muuta kuin haittaa kaikille siis. Mä voin puhua nyt samaan aikaan. Tiedätkö, on the level alkoholista. Mut niinku pick your poison vittu. Kumpikin käy. Toiseen tarvitaan vaan alkoholia, toiseen tarvitaan vitusti laitteet sähköä. Vittu aikaa, paskaa, vittu aikaa, vitusti aikaa. Vittu sun menee kaikki aika vittu siihen. Et tiedät sä et edes vastaa kommentteihin tai jotain. Ja niinkö alkoholikin on niin, no okei. Mut otetaan tällainen erilainen approach tähän. Elikkä siis no mun mielestä siis joogan tarkoituksena. Teet tarpeeksi, kun vittu, että tää on kyllä paha olla. Mikä vittu. Niin no, teet sitä tarpeeksi kauan. Se on hyvä meininki. Ja silleen. Niin sit sä alat vittu tekee sillä rahaa, saatana. Mikä vittu siinä on? Niin ei sun pidä tehdä siellä vittu mitään rahaa. Jos sun on ihan pakko opettaa muita, niin vittu tee vittu video YouTubeen. Mut siis niinkö... Ei. Kun sit vittu aletaan pääsee niille leveleille oikeasti vittua, niihin erilaisiin vittu, tiedätkö joku asia mikä sulla on mielessä. Sä otat siihen jonkun vitun adjektiivi, ihan sama vaikka resiprosaalinen vittu reciprocal. Vittu joku sanoo sulle jossain jotain, sit sä mietit sitä 15 minuuttia vittu pääviinassa ja saatana yrität purra vasenta korvaa ja vittu syödä kyylärpäätä ja kaikkea vittu sille. Vittu mä en taju tota saatana yhtään! Sun menee hermo ihan vitusti, mut sä et oo vittu moksiskaan, sä oot silleen, että vittu. Ei oo sama vittu. Et kai se on pakko vittu yrittää tajuta toi, niin toi on vittu joogaa siis toi. Et sä teet juttuja, mitä sä et vittu voinutkaan edes kuvitella koskaan ennen tekeväsi. Eikä sitä vittu, että sit kun sä oot tehnyt sitä vitusta ja saatana, mitä mä nyt vittu, minkäkaan mä nyt saatana taas tappelen, koska mä oon vittu kokenut ne kaikki ja nähnyt saatana, ei siinä oo mitään vittu ihmeellistä. Kaikki ihmiset pystyy saamaan ne, että vittu päättelee ja vittu saatana käymään ne, saatana saamaan niistä jotain vittu omaa elämää sisältöä joksikin aikaa. Niin toi. Se, että vittu, tässä maailmassa on vaan niin vittusti oikeasti. Tossa saatana asioita, jotka estää sua tekemästä olemasta onnellinen ja vittu, sä et voi tehdä siellä mitään. Ja sit niinku ne asiat, sit sä tajut, kun sä katsot sun elämässä vittu taaksepäin joku 5 vuotta, että sä oot koko ajan tehnyt kaikki asiat vittu ihan päin vittu. Sulla ei oo mitään muitakaan mahdollisuuksia, sit sä yrität, että mitä mä seuraavaksi teen. Mä menen siihen aikaan, milloin mulla meni vielä hyvin, eli kun mä tein säännöllisesti sadhana ja kaikki oli helvetin hyvin. Mut siinäkään mitään järkeä, koska sit se on vaan taantumista ja sit kaikki mitä sä oot äskettäin tehnyt, mitkä on vaikuttanut sun mieleen positiivisesti, mitkä että sä pääsit oikeesti sun elämässä eteenpäin, niin vittu ne joutuu vittu kompromissialaseksi ja riski on, että hävii kokonaan ja sitä riskiä ei kannata ottaa ainakaan. Mä en ottaa sitä
Ja mihinkään ei niinku pääse, tää on helvetin hidasta. Mut silti vaan vittu on pakko pitää kiinni siitä ihan vitusti, koska sä tiedät, että sit kun sä kuolet, sä et tiedä siitä todellisuudesta yhtään mitään. Sä et voi tietää siitä niin kauan kun sä elät, sä et voi tietää siitä yhtään mitään. Okei, minuutti 10. Joo, joku minuutti 10 sekkaa jäljellä. Mä oonkin just tuolla himas, niin tiedät sä just sit kun sä kuolet, sä oot just tolleen, että joo vittu, minuutti jäljellä, mitä mä nyt seuraavaksi teen? Ja sit sä oot miettiä, tai sit se voi olla ihan mitä tahansa ensinnäkin sekin, että niinku ne hetket ennen kuolemaa, se voi olla ihan vittu täyttä helvettiä. Sä oot yhtäkkiä vaan täytää, että sä oot tehnyt kaiken ihan päin saatana helvettiä. Sä oot vaan vittu satuttanut muita ihmisiä, ollut vittu saatana piikkinä lihas ja vittu saatana urputtanut ja valittanut ja vittu ollut saatana lapsellinen vittu, tiedätkö, paskahousu, joka oikeasti kukaan ei halua olla missään tekemisissä, mutta koska niinku ihmiset ei vaan voi jättää yksin vittu. Mut sä voit kyllä jättää kaikki muut yksin sillä hetkellä. Mut tiedätkö, voiko sitä edes tajua noita asioita tolleen? No tosta tuli kyllä pikku fail. Mä taas äsken kuvittelin, että mä puhun jonkun kanssa. 3 sekuntia mennyt, bye bye, haistakaa pas.